keitä me olemme. Me naiset. Me, jotka kestämme kyllä elämän kovuutta, mutta välillä tarvitsemme hieman pehmustetta tätä kovaa maailmaa vastaan. Me, jotka haluamme mennä sinne, minne kukaan muu ei uskaltanut. Me väsymättömät, joille äitiys on jokapäiväinen nautinto. Me, jotka kaipaamme tavoitteita. Tänään jalkapäivä, huomenna käsipäivä. Ja me, jotka annamme aikaa ystävillemme. Sellaisia me olemme. Me naiset.